Satky morjesta. Meillä on Nikkarin kanssa tässä mielenkiintoinen projekti. Tällä videolla me tehdään 2 identtistä vajaan 1,5 kilon bone-in ribeye pihviä, toinen sous videllä ja toinen sitten tämmöisellä reverse sear-menetelmällä. Siinä on mun mielestä 2 parasta tapaa valmistaa pihvi. Selvitellään nyt, että millainen ero on lopputuloksessa ja Nikkari pyöräyttää me muutama erittäin hyvä lisukkeen siihen kaveriksi. Päivästä tulee pitkä, joten ei muuta kuin nyt röihin. Upeat okot mukana, tilaa tää kanava, let's mennä. Meillä on erittäin erottista kamaa tänään, mitä lähdetään vähän tekemään. Tehdään 2 eri tavalla nää. Pyöräytetään toinen muutamaksi tunniksi sous videa ja toinen tehdään reverse sear. Ihan jännä itekin päästä näkemään. Siinä on 2 hyvää metodia. Pääjohtaja Nikkari luonnollisesti paikalla, kun hyvien lihojen kanssa operoidaan. Siellä sen noppailee hänen oma tekemään maustevoita. Laitetaan sinne sous vide pussiin. Eikö laiteta pikkusen kyytivoita? Vähän voit. Suolaa pipari. Suoraan pipariin, niin saadaan makuu tuohon lihaan. Mä luulen, että toi on semmonen niin sous videssäkin, että kyllä me varmaan joudutaan sitä Nikkaria sen muutaman tunnin pitämään. Kaikkea 2 ja 4 tunnin välillä. Haistellaan tossa matkan varrella. Viritellään ne vehkeet valmiiksi ja saadaan se sinne uimaan. Tuikataan poika kiinni. Done deal. Säädettiin 55 asteeseen. Lyödään tosta ajanotto päällä. Poikaa pesää. Hän meni kivasti pohjaan. Se uppos sinne. On nää aika isoja möllyköjä. Jos katsoo tähän Butzeri kirjoittanut 1,36. Ne oli kaikki semmosia 1,3 ja 1,4 kilon välissä. Kyllä tuossa syömistä on, kun molemmat niittää tosta oman pihvin, niin tää on jupois. Tietysti big shout out to my guys at Campus Meats. Amazing cuts once again. Käytiin hakemaan nää tosta Turun länsikeskuksesta. He käy siinä kerran viikossa myymässä. Mä oon yhden tämmösen jo grillannut. Siitä tuli hemmetin hyvä. Suomi-lihaa. Harvoin näkee Nikkari itse asiassa suomalaista lihaa ylipäätään, mikä olisi näin hyvin marmoroitunut. Joo, tästä tulee aikamoisia klönttejä tulee elämän aikana ostettua. Harvemmin tuommoista marmoria suomilihasta enää löytää. Entrecote on tullut syötyä kaikissa mahdollisissa muodoissa, mutta bone-in ribaita hyvin harvoin Suomessa edes näkee. Niin valkkaa paras pätkä, mikä siellä on? Joo, mä katson parhaimman näköisen. On, ja mä tuun hakemaan sen vaikka ensi viikolla. Mestari soittaa sinne toisen lihakauppiaan. Tää on, että sit kun sitä jostain sattuu saamaan, niin sit sitä pitää ostaa Nikkariosta. Sitten menee semmosen pyörästi 6 kilon pikku marmorifile selkä. Joo, mä oon etsinyt kunnon marmorifilettä, niin on etsinyt varmaan niin 3-4 kuukautta. Ja nyt sattui löytymään semmonen elukka, mikä löytiin teuraiksi, niin silloin on pakko iskeä kiinni. Ostosta esittely. Välinäppäiseksi jotain jalapeino cheddar makkaraa. Lemon curdi Nikkarin maustevoihin. Virvotusjuomaa. Nikkari greippijarri tos. Meikäläisen mango. Kuohukermapönikkä. Sitten joku tämmönen, mikä on kuulemma virvotusarvoltaan erinomainen tuote. 1 naudan ydinluu. Nikkarit helvetin kova idea. Tänään on sunnuntaipäivä. Meillä oli aika kova viikonloppu Hodari Studio keikoja. Meillä oli isoja tapahtumia taas. Niin eiköhän tässä on saanut muutama revon tule ruoan teho-ohjeessa. Totta kai pieni joku kiva punaviini tohon sit kun ruvetaan maistelemaan. Mutta täällä on vähän tämmönen semi-epävakaan näköinen keli. Jätetään Tanskan kuninkaallinen varjo siihen seisomaan. Ja sama juttu kuin viimeksi. Putsaillaan paikat ja laitetaan ne grillit käyttöön, mitä tänään tarvii käyttää. Ensin purasu. Toi on maailmanluokan olut. Elikkä noit 2 aset me tänään käytetään. Tehdään tuohon Weberin epäsuora tuli, hiukan omenapuu savu, tehdään siis se reverse searin lämmitys. Ja sit toi pikriinekin viritellään se niin kuumaksi kuin sen ikinä saa. Ja sit sen kanssa semmonen joku terävä 30 sekunnin, 45 sekunnin paahto per sivu. Hyvä tulee. On tullut paljon tehtyä molemmilla tavoilla. Huomattavasti enemmän itse reverse seariin. Nikkari on taas käyttänyt paljon sous videa. Jos pitäisi tässä kohtaa veikata, niin mä veikkaan, että sous videa tulee tosi nätti väri siihen, kun se leikataan auki. Tosi tasainen kypsyys. Niin pitäisi tulla tasainen kypsyys myös reverse searilla. Ja reverse se ottaa enemmän savumaku. Siinä on molemmissa on puolessa. Sous videssa mä sanoisin, että se on helpompaa. Reverse seari on vähän työlämpi. Varsinkin jos on vain 1 grilli, niin sit siinä pitää tulet muuttaa myöskin kesken grillauksen vähän erilaisiksi. Mut luotto on vahva, että saadaan molemmista hyvät. Ja mä yhden tommosen lihan jo grillasikin silloin aikanaan. Silloin mä vein sen 54 asteeseen. Siinä on tosi paljon rasvaa, tosi paljon kaikkea. Niin kestäis vähän kuumemmankin, lämpimämmänkin sisälämmön. Tänään vedetään 55. Vois vetää 57, se on tietysti aina henkilökohtainen preferenssi, missä kukakin tykkää. Mut se, että me mennään tänään 55, semmonen kiva medikka miinus siitä. Ja mennään sisään katsomaan, mitä Nikkari keittelemään tänään lisukkeiksi. Tuli muutama aika kiva idea. Niin, täällä ollaan mestari lihapatojen ääressä. Voit on tehty. Mitä Mä löin sinne siinä edellisjaksossa savustettua mustapippuria, valkosipulia, suolaa. Ja ennen kaikkea lemon curd. Pikkusen omenaviinietikkaa. Sitten sitä viskiä, mikä jäi niistä pippureista. Ja jumalten nektari. Jumalten nektaria. Tästä, jos joku tekee pervomman maustevoinnin. Annappa siellä niin pikku siipale.
tuote. Sanoisin, että yksi parhaimpia maustevoita, jos ei jopa kaikkein mielenkiintoisin, mitä ikinä maistaa. Toi on ihan muutenkin semmonen, että nyt mulla on ollut sun maustevoita kaapista saa koko tän kevään ja toi on semmonen yksi niistä asioista, mitä on pakko aina olla. Jos ei oo, niin ei sit grillaamisesta tule yhtään. Ei tuu mitään. Siellä nikkarin kääretorttu valmis. Heittää vaan pakkaseen ja sieltä vaan nappia. Napsia aina kun tarvii. Niin. Siinä on meidän yksi lisuke tämän päivän pihveen, mutta sulla oli pari muutakin kovaa ideaa, niin ruvetaan kaskantelemaan niitä seuraavaksi. Ruvetaan. Virvottaa. Mango on yllättävän kova. Mä oon aina ollut oranke miehi, mutta mango on yllättävän kova. Tää on mun aivan ehdoton suosikki tällä kreippi. Mikä virvoitusarvo? 10. No hyvin nippari. Pernes kastike. Tää on nikkari, tää on kastikkeitten mersu. Siinä on munat leikannut kiinni ja ei tullut kokkeliin. Anna mä tulla tällä nauhana. Nauhalla vaan. Se on hänes. Ei leiponut kiinni ja tuli täydellinen. Keskinkertaista yrittää ja priimaa pukkaa. Se on just näin. Sitten ei muuta kuin vaan mausteet perään ja homma valmis. Siinä on Perneesin tärkein. Reduktiohan me keitettiin jo etupeltoon tuossa. Kunnolla tuotetta. Sitten suolaa ja pippuria ja homma valmis. Pistääkö superpippuri? Superpippuria tietenkin. Onko mintis? Oh. Ai saata. Huhhuh. Lisuke numero 2 valmis. Joo, eli tossa on toi pihvi itsessään. On se käsittämätön lihanpala. Ja mitä tämmönen bone in ribeye sit oikeastaan on? Yleismaailmainen termi, millä Suomessa näistä puhutaan, niin periaatteessa luullinen entrecôte on varmaan lähimpänä. Mä en oo tämmöstä Suomessa rehellisesti ikinä, en edes nähnyt, että joku suomilihas tämmöstä leikkaisi. 75-pinnainen Wagyu crossi, eli elukan vanhemmista. Toinen on puhdas Wagyu ja toinen on 50-pinnainen. Pihvi on aivan upeasti leikattu. Ja se, että kun tää on helvetin paksu, tää on varmaan joku, mitä mä nyt arvioisin, 5-6 senttiä. Se on just suurin syy siihen, minkä takia tää soveltuu erittäin hyvin. Just sous vide ja reverse seari. Toi paksuus siinä oli itse asiassa ensimmäinen, kun mä näin jossain sosiaalisessa mediassa, se Pertto sieltä Campus Meatsit on tämmösiä leikellyt. Mä rehellisesti vedin auton käymään suurin piirtein samalta istumalta ja lähdin hakemaan. Mä ostin silloin 3 tämmöstä. Me on yksi syöty. Suurin piirtein 1,3 kilon palane. Luu toki vie siitä jonkun verran. Se luu on niinku tasareunas, mutta ei ole semmonen älytön tomahawkin luu tossa perässä. No siinä myös huomattavasti kivompi, niin ei tarvi siitä luusta maksaa kilohintaa. Nää oli jotain 110-125 euroa varmaan kappale. En muista paljon se kilohinta oli. Ei mikään ihan älytön. Toki se on paljon rahaa pihvistä, mutta kyllähän tämmöiseen ruokkii vähän porukasta riippuen 3 henkeä, 4 henkeä, minkä verran kukakin sit syö. Ortio Joninkaan tosiaan, kun se ensimmäinen niitattiin, niin siihen ei tarvittu apuvoimia, että siitä selvittiin ihan kauniisti 2. Kyllä se on paras suomiliha kimpale, mitä mä oon elämässäni nähnyt. Vähän alkaa olla silleen, että en jaksaisi kyllä ihan hirveän kauan enää venalla, että nää olisi valmiit. Mutta tässä ei auta ruveta oikoon. Ai saa, hyvän näköistä. Nikkarin piparisoosin pohjat siellä. Samat pippurit ollaan käytetty muutenkin savustettu ja sitten me otetaan sitä eliksiiriä. Joo, tuotet. Ei Octomore pullos enää, mutta tuote Ei, on sama. tuote on sama. Semmonen rontti 4 senttiä. Sitten ei muuta kuin tulta munille. Se saa palaa sieltä kaikki alkoholi pois. Käy makeessa sammutti. Ei tarvitse. Tää on ihan hallinnassa. Tää on aika hätäinen tää sun kaasulies. Ihan paska. Mä en tykkää kaasusta yhtään tämmöisessä kotikäytössä. Onneksi sulla on pitkä varsi siinä Vispilässä. Kynnet siellä joukossa. Sen verran monta kertaa noin näpit palannut, ettei tunnu Ei tunnu enää. Sun 5-piikkinen, minkä Jumala on antanut, se kestää niin sanotusti lämpöä. Se kestää lämpöä. Se oli hänes. Se oli hänes. Se mitä sinne laitettiin vielä matkaan mukaan, niin siellä on pikkusen lihalienfondi ja sitten on vähän Worcesteria, sitten yksi teelusikallinen Tuchon sinappia. Ja sitten ei muuta kuin kermat perseeseen. Tule täältä. Anna mennä. Kaikki vaan matkaan mukaan. Sitten ruvetaan pikkuhiljaa annetaan sille rakkautta. On pojat hyvä makuinen pipari. Mä voin kuvitella. On mun mielestä niinku tavallaan kumminkin pihvi ilman näitä sooseja ja kaikkea muuta, niin se on vähän niinku maksullinen ilman tavaraa. Juuri. Aika kaunisti se sen muotoilit. Perheohjelma. Perheohjelma. Jaha, ei muuta kuin grillit tulilla. Toi ekana palaamaan. Pari tommoista palaa. Ja tonne pohjalla. Tohonkaan vähän liekkiä. Se on siinä hiukan tosta kulmasta hiili palaamaan. Se lähtee siitä nätisti. Ei oo kuin tämänkertainen. Tämänkertainen peileili. Se menee tällä kerrallakin tohon alle. Kaada kaikkia, että saadaan tällä kertaa edes Niin kuin viimeksi jouduttiin painaa ihan kuivisuin koko päivän. Joo, se oli ikävä. Mut joo, mä ajattelin, mä laitan tän tästä rauhassa. Ensin tossa menee varmaan tunteroinen. Meillä on homma ihan yllättävän hyvin jiiris. Aivan Meillä on kaikki niin kuin mintis.
Joo, eli siellä on hiilet pöhisee. Pari pientä omenaoksaa siihen päälle. Nikkari tuo peileellä ämpäri sieltä siihen kaveriksi. Minä annostelen. Jää vielä molemmille. Ammattimiehen annostelu niin jäi hiukan keittäjällekin. Käykö mä hakemassa pihviä? Käy hakemassa. Tuikataan se niin täyteen sähköjohtoa, kun oltais eläinlääkäriin menossa ja saada lämpötilat. Saattaa olla ehkä vähän aikainenkin nyt ton omenapuunkaan, mutta onneksi sitä on jonkun verran. Heitin pari hiiltä, mitä piippusytkäristä jäi, niin tonne Seljakin tää ton hiiloksen tuot sit pikkuhiljaa. Tää on siitä luukut auki. Done deal. Viritellään vähän mittareita tänne. Paistotasolla 1 tommonen anturi. Se tohon 3, niin mä muistan mikä on mikä. Sauhuttelee. Se tohon. Se varmaan nyt jossain just sopivasti 110. Koiraa kiinnostaisi hiukan toi steikki. Hän saa tuosta sitten, jos hän haluaa, niin hän saa sitten raapia tuota luuta. Joo. Siinä on muuten ihan kohtuullinen herkku sit Vinissiuksella. Oho. On se erottisen näköinen se. Oh. Siinä on se meidän bone marrow myöskin mukaan, se lähtee kans sinne. Joo, mä laitin siihenkin mausteen pintaan ja pikkusen vielä. Pölähti sieltä. Tää Se sinne lähemmäs liäkkiin. Hän saa olla tossa. Mulla on hanska. Laita luu liäkkiin päin. Joo. Hän asuu siinä. Hän asuu En siinä. mä näe mitään, pistä äkkiä luukun. Luukki. Vetää noin piuhat tuolta. Tää Weberi, kun tässä ei muutenkaan mene tuo luukku kunnolla kiinni, niin... Sitten kun sinne laittaa Sitten kun vielä tänne laittaa vähän piuhaa väliin, niin ei mene senkään verta. kilometrin kaapeli. Niin. Mut joo, tämähän näyttää vähän siitä, että toi pihvi olisi hengityskoneessa, mutta ei se oo, ei vaan viitti vetää ihan hirveän randomilla 120 palas, niin sen takia kyllä mä ainakin itse tykkään henkilökohtaisesti käyttää näitä tämmösiä. Vini, sisään. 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 Kyllä se sinne menee. Se onkin ainoa maailmassa, ketä mua uskoo. Se on tosiaan niinku tavallaan ne, jotka sormituntumalta yrittää tuommoista pihviä paistaa. Siinä ei ole järjen hiventäkään. Riskimahdollisuus, että se menee niin se on aika raaka. Mut tiiäks, muistaaksä oli semmoista munan mittailua silloin jossain vaiheessa? Oli silleen, että en mä tarvi mitään mittareita. En mäkään varmaan tarvis mittareita. Mut se, että minkä helvetin takia mä en niitä käyttäis, kun semmosen mä voin ne tohon kytkeä ja olla 100% varma asteelleen, että minkä verran se sisälämpö on. Mua henkilökohtaisesti niin ostaa noita lihaklönttejä ja sitten lähtee matsoilemaan niiden kanssa. Mä paistan pannulla aivan täydellisen piivi. Ai! Sinne meni. No se meni paskaksi. Menikö se paskaksi? Meni. Mitä se näyttää? Siis menikö se näyttöpaskaksi? Meni. Joo, tässä kävi semmonen juttu, että kuvausvälineet vaihtui vähän niin kuin lennos. Saatti pienen isku. Se on Elämä on semmoista. Elämä. Kun ammattimiehet touhottaa, kato täällä työmiehet, niin noin voi käydä. Oi, ei ole ensimmäinen kerta, kun hajotetaan jotain. Ei ole ensimmäinen eikä viimeinen. Ehkä parempi niin, että Osmo Poketti hajosi enemmän kuin että pihvit olisi mennyt sama verran niissä fyrkkaa kiinni jo. Sama verran rahaa kiinni molemmissa. Meidän bone marrow on villiintynyt. Se on aivan villiintynyt ja ottanut oikein niin kuin isosti rakkaut itseäsi. Se on ottanut tosissaan. Täällä on kaikki oikein hyvin. Siihen vielä kohta voita vielä nappi päälle. Herran jumala. Ootko oikein tommoista kunnon luidinta syönyt? En ikinä tommoista, mikä olisi ottanut savu tai grilli. Toi on aivan tautinen kampe. Mä oon syönyt itse asiassa sillä, että Kähkönen on tehnyt, se on tehnyt uudestaan semmosia leipiä siitä niin s***ana hyvin. Ennen koronaa niin olin Philadelphiassa semmoisessa pihviravintolassa, missä tarjoltiin pihviton luitimen kanssa. Se on varmaan kurja kaveri siihen. Se oli kurjanmakuinen kaveri. Ei niinku harvemmin niinku tavallaan semmoinen normi eteläpohjalainen kusipää, niin ei se edes tajua, mitä se siinä kohtaa syö. Joo, se kyllä on mullakin meni hetken aikaa. Toi on aivan tautista toi luidi, mutta sitä pitää kunnolla kypsentää, että siitä tulee vähän niinku semmoista voita. Tää on vielä jännä mennä. Se nyt ainakin ulkomuodolta näyttää siltä, että se ottaa aika kovin myös tuota savu itteessä. Se ottaa aika raakasti. Siitä voi tulla härsken makusta. Ja mitä sä miettisit siihen jotain sitä toista voita vähän kaveriksi vai? Curdy-voita tuohon pikkusen pinnalle. Ei tää meidän nyt ainakaan tää pihvien paisto tänään, ei se lisukkeesta kiinni jää. Voidaan sitten sipastata luuydintä siihen pihvin kaveriksi. Niin. Joo, ja sipastaankin. Täällä on 24-25 astetta suurin piirtein sisälämmöt, niin he saa levätä siellä vielä hetken aikaa. En nyt muista tarkalleen, että kauan on siellä ollut. Mutta toi toinen on ollut sous nyt korvavajaa 3 tuntia. Se alkaa olla. Mä luulen, että se alkaa. Mutta se ei pitkäksi mene. Ei siinä kohtaa, kun toi on hyvä, otetaan se pois ja viilenemään. Ja ainakin tänne mä haluan vetää välissä niin, että se vähän lähtee viilentymään päin, ettei niin, että se kypsyminen jatkaa suoraan ennen kuin se lintataan. Tehdään sama juttu molemmille, niin sitten meillä on 2. Kuivataan
hyvin. Kyllä, Joo, sitten näin on vertailukuva. Joo, näin me tehdään. Meinas käydä kylmät, kun välinäppäiset mennäs unohtuu kokonaan laittaa. Tuiko toi heijat tonne grillin kanssa? Nikkari tuo tuolta vähän sitä voita, niin laitetaan sitä siihen luuytimen päälle hiukan. Niin. Tuotet vähän. Tuotetta. Ei saa. Eikä harvemmin tulee voista semmonen fiilis, että sitä tekis mieli syödä suorana. Mistä noin vaikka tohon? Voi kylpy. Ennemmin överit kuin vajarit. Se on just näin. Toimii joka lajissa. Jäi pikku siivu. Kato se. Mä oon todella iloisessa, kun mä syön tota. Se on hyvä maku. No härski kama. Mulku rupes hikoilemaan. Mutta mulku kyllä ihan kohtuullisen lämminkin rupee pikkuhiljaa olemaan. Mulku rupee kohta 400 astetta paukkumaan rikkiä. Kyllähän siihen hiki tulee tietysti itse kullekin. Mua tulee hiki jo kattoessa. Kuinka lähellä on nyt hiilet? Nyt siinä on hiiliä niin v***usti, että se on niin lähellä ritilää. Nyt tulee nikkari, nyt tulee kuuma grilli. Mä veikkaan, että se on joku 600 astetta tossa. Ainakin. Kato, kun se oikein lähti tuolta, kato kiipeämään. Pitäisikö nämä meidän näksimakkarat käyttää siinä? Joo, laitetaan ne sinne hetkeksi. No siinä ei mene kauan maahan sinapit. Ei muuten v***usti vitti kurkki sisään lähtee silmäripset. Tuosta vielä toiselle puolelle on vähän väriä ja Sekin voi olla muuten, toi näyttää vähän siitä makkaraa, että toi voi olla hivenen verran kuumaa, kun se purasee. se voi olla jonkun Juustoa sisään. Me ollaan hänessä. Mä veikkaan. Toi on varmaan kuumaa, kun se kiehuu tuolta sisältä toi keeso. Ei ollenkaan. Mä suosittelen, että sitä ei aivan Ei heti sitä kannata, ensimmäisenä. kyllä me nyt on hetkeäkaan levätä tuossa pöydään. Toi on Se vähän kipeä niinku- muuten aika kovaakin vauhtia. Toi on vähän niinku teikäläisen Tesla. Niin jo. Joo, kiipeä siihen asti, kunnes ei enää kiipeä. Tähän saatiin tähän paskiaiseen. Saatiin kans väripintaa. Tää vetin vaikea hetki, kun niitten pitäisi antaa hetkeä olla. Mä en oo koko päivän syönyt mitään, käynyt sporttaamassa, tehnyt kaiken aivan kauhean nälkä. Kato, mä ajattelin tämmösen, että vähän tätä meidän omaa PPQta savustettu. Tää pikkusen sinappi. Ei se varmaan huono En kyllä. mä usko. Sulla oli kovemmin aika, niin sä saat syödä yhden nakin enemmän. Kyllä on kuumaa. PPQ teki oikeesti makkarankaan aivan hyvä. Nää squirttailee aika kovin. Vaikka jos pitkäkään veto, niin välinäppäiset on tärkeä. No, kyllä voisi ostaa joskus uudestaankin. Paketin näet Niin. veti hyvin. Ei mitään vikaa. Ota 100 viimeinen. Ei, ota vaan. En mä käytä, mä vien muijaa sen. Jos joskus haluat ostaa pikalämpömittari, semmosen meidän nopeasti lämmöä, mikä veti hyvä, niin se on ehdottomasti tämmönen. Pikamittareitten Mersu, Thermapeni. Termapeni. Maailmanluokan tuote. Joo. Mä luulen, että meillä on ihan hyvä aikataulu. Tuossa kellosta näkee, että se on ollut sous videssa nyt 3,5 tuntia se liha. Mä luulen, että se on done deal siellä. Täällä näyttää lämmöt tällä hetkellä siltä, että paistotilassa 125, sisälämmöt 4,4 ja toisessa kohdassa 4,7. Ei nää ole ikinä hätäisen miehen homma. Ei, vaikka tekis kuin paksumman pihvi. Oh. Ei kannata hötkyillä. Ja mieluummin pikkusen liian pieni lämmöllä kuin pikkusen liian korkea. Juurikin näin. Bone marrow otettiin nyt pois. Auto, kato sitä. Toi on härskiä kamaa. Maistappa siitä sormella tuota rasvaa, mitä sieltä. Tää mikä täältä on. Joo. Toi ihan. Siis se on aika kauhea maku. Niin jo. Tässä on muuten sama juttu kuin kaikki tuossa Thermapenissäkin, niin kun ostatte raastimia, microplane on aina oikein. Siihen pikku parmesaani vielä. Pikku parmalainen siihen kaveriksi. Eikä varmaan siis, ei varmaan mikään ihan pieni. Ei Joo, tarvitse, pieni. voi saa niinku. Saa painaa menemään. Tuolla on tommonen pieni kulho rasvaa, niin mä pistän siihen vähän reilummaa. Joo. Ja sä täytit sen. Eikö se ole aika hyvä? Se on hyvä. Mutta noin sisään parmesanit ja microplane. Me yritetään nyt Nikkarin kanssa tähän 5 vitosiin, niin mä luulen, että me otetaan siinä sit kun se on 5.2, 5.3, niin otetaan se siinä kohtaa tää savusta pois, annetaan jäähtyä vähän niin, että saadaan se nouseva lämpötila niin, että se ei ole enää nouseva lämpötila, vaan niin, että se lähtee pikkusen tippumaan, sit jatketaan siitä eteenpäin. Niin mä luulen, että tavoitellaan tuossa nyt semmoista 5.3. Sitten me tehdään sama homma, tehdään sille, mikä on ollut sous videlle. Joo. Sama juttu, annetaan pikkusen lämpötilan lähtee laskuun. Toi on kiivennyt nyt itse asiassa siihen pisteeseen, että se on tuossa made ja in välissä tuossa meidän USA-tekstissä. Siellä on kuuma. Sulla on varmaan linssit tästä kamerasta. Ei viitti ehkä enempää leikkiä, kun me loppuu kamera. Tuossa nyt tällä hetkellä meidän sisälämmöt on 4, 9 ja 50. Se pyöri ihmeellisesti sinänsä, että melkein koko ton savustuksen ajan siinä oli 5 astetta, 6 astetta eroa. Ja sama kuin viimeksi, ne tasottuu tosi lähellä ne lämpötilat sitten tässä loppuvaiheessa. Jos teet jotain tämmöistä isoa lihanpalaa ja laitat sen 2 mittaria tai 2 anturia kiinni, niin älä huolissaan, vaikka niissä olisi alus isot lämpötilaerot, ne tasottuu sit kun ollaan lähempää maaliin. Niin meinaatko, että napataan nyt sous videsta pois, se on 55 asteinen sieltä. Joo, ja toi Tää on on nyt 51. 5.1. Niin. Sehän ei nouse enää astetta. Se ei nouse astettakaan ja Tää nousee se pari. saataisiin niinku tavallaan laskemaan. Ne on riittävän muutama. lähekkäin. Joo. Joo, katsotaan Thermapenen kanssa, mistä tässä oikeesti mennään. Tää kertoo meidän sit sen todellisen, se on aika keskellä. No se on se 5.1 lähellä ainakin tuolta. Tässä on 5.3. 5.2, se on hiukan tuolta oikeasta reunasta.
Ehkä viileämpi, mutta hyvin tasaisesti. Nyt ne lämmöt on ihan tasaisin, on 5151. Ja tää oli 54,5. 54,5 ja mestari pistää vähän lisää. Joo, Made in USA on nyt historiaa ja mä voin kertoa, että grillissä ei myöskään ole 70 astetta, vaan siellä on jotain aivan hävytöntä lämpöä sisään. 5,5-600 astetta. Otetaan ritilä pois sieltä. Joo, muuten se poltetaan se pihvi tuolla ritilällä. Niin. Se siihen lepäämään. Se ei oo. Laitetaan ritilä sitten vähän ennen kuin heitetään pihvi kyytiin. Herran jumala, tässä grillissä on lämmin. Tässä niin kuin huomaa, kun pitää kättä jossain tässä lähelläkin, niin siellä on lämmin. Nyt olisi molemmat anturit 5/3. Laitetaanko pois? Otetaan. Nosta tähän. Poikasia. Onhan toi eksoottisemman näköinen. On tää eksoottisemman näköinen, joo. Onhan se hyvä näköinen. Väitän, että me joudutaan antaa tälle kauemmin grilliin. Tuossa on itsessään niin paljon parempi pinta tässä. Sitä antaa aivan hetken olla. Joo, siinä on pakko olla hitsausrukkaset kädessä. Ei muuta, kun ruvetaan kärryttämään. Kavassa kansi. Alkaa tuntumaan tuon rukkasen läpittekin. Ihan varmaan alkaa. Porin kansallishanska. Oi ei paljon yli puolta minuuttia tuossa tarvii. Ei se paljon ole. Grilli on äsken tarpeeksi kuuma. Lautsi, tuli täydellinen. Toi on mun silmän täydellinen. Mä en halua sitä polttaa karrella. Ei me sitä haluta polttaa. Tuossa niinku Ai on toi aika kovan näköinen kamari. Leikitään vielä vähän ja tehdään raitataan. Mun mielestä se on aika täydellisesti grillattu. Tässä on sen verran kovemmat jo pinnat itsessään, että tää ei oo edes sitäkään mitä toi on. Ei ookaan. Toi on niinku, toi pitää vetää vielä nopeammalla. Niin täytyy. Joo, ei muuta kuin otetaan tää täältä jäähyltä pois. Tässä on todennäköisesti paljon vähemmän rasvaa jäljellä. Mä en sitä enempää kärryttäisi tuolta. Ei. Tehdään se vielä kans raita. Että kun ei pysty puolen metrin päästä mennä edes katsomaan, että se näyttää. Tää meinaskin sulaa itse asiassa. 10 sekuntia valmis. Niin on. Kato sitä. Se on se sijainnus. Ei maistuisi. Ei maistuisi oikein. Et mene sinne. Joha. Herra Jumala. Kato sitä. Vedetään se tosta nyt pituussuuntaan poikki. Ai jumala. Kristus. Onhan toi ihan, siis toi huutaa mun nimeä. Eihän tossa mitään tolkkua, että toi näyttää toi kamaa. Otetaanko tosta pikku tasting? Otetaan vaan. Hiljaiseksi vetää. Tuo ei mulla ole mitään asiaa. Olkaa slicea. Joo. On aika eksoottista kamaa. Joo. Tää olisi suussa. Joo, se on suvi. Näkäräinen. Voi pojat on hyvää lihaa. Sitä lihan maku on aivan niinku megalomainen. No maistuu ihan selkeästi se valkosipuli kanssa sinne niittoiselle. On ja se yrttimaistuu. Tää on ehkä mennyt enemmän niinku, täällä on enemmän makua tuolla lihaksen sisällä. Joo niin on. Tuossa on näppänä. Tästä on näppänä. Joo. Työk. Joohan mestari. Se vaatii semmoisen kunnon sormisuolan siihen ja se lähdetään analysoimaan. Joohan nekkari, tän takia tässä on päivä tehty taas töitä. Nyt se on niinku tavallaan se taas paras hetki. Niin on. Vedetään tää ensiksi mössöksi tää luidi. Joo. Hop. Sitä ei paljon tarvitse pakottaa. Ei tarvitse joo. Amerikan serkut sanoo, että tää on se niinku ultimaattinen pihvin kaveri. Nyt katsotaan pitääkö se paikkansa.
Meillä on toki myös tuossa sun täydellinen pernees ja täydellinen jumalten nektarista tehty pipari. Aika kovaa setti, kun tietenkään tämmöstä ei voi joka päivä syödä ja meidän persaukisille on rahaa tätä kun kerran vuodessa syödäkään. Mukavaa hommaa ja hieno harrastus. Sanotaan yksi hienompia harrastuksia mitä mulla on. Siinä on aika hyvä suora. Tässä meillä on reverse. Tuossa asemalla meillä on toi suvidi. Hyvin vähän ehkä eroa jopa tuossa lopputulemassa siihen nähden. Mä ajattelin, että se olisi ollut. Siis siinä joutui oikeasti tossakin kun tehtiin niin ja avattiin sitä, se joutui miettimään, että kumpi on kumpi. Mitä tässä tapahtui, niin käytännössä katsoen suviden pihviä me jouduttiin pikkusen enemmän grillaamaan, että se saatiin kunnon pinnan. Spekuloida vähän. No. Mitä sä veikkaat? Mitä sä niinku odotat näitten kahden osat, kun sä rupeat painamaan? Kumpi sä veikkaat, että ensinnäkin kumpi on sun favoritti? No mä tykkään semmoista tosi savunmakuisesta ja sitä tuolla ei oo. Mut sitten niin kuin mä sanoin sulle silloin, kun ruvettiin tää tekemään, kun tonne leipastiin se maustevoi ja pippurit ja muut vastaavat tonne. Se oli kumminkin se 3,5 tuntia. Ja tuossa kun maistettiin niitä paloja, niin sen huomas. Sen huomas saman tien. Mut nyt näihin on niitetty kanssa aika paljon jo päällä lisää voita. Kyllä. Enää se ei välttämättä, mutta sen näki ihan selkeästi sen, että se maku itsessään oli erilainen. Mut kyllä niin kuin lähtökohtaisesti mä veikkasin niin, että niin kuin tavallaan tuolla päinvastoin grillaamisella, niin sillä olisi tullut parempi lopputulos. Mutta ei toi susvidepihvi, niin ei se niinku itsessään, niinku, kun sitä katsoo sitä lihaa, niin vaikea on sanoa, että kuinka se on tehty. Niin no. Ja sanotaan näin, että jos mulla tämmönen ravintolas eteen heitettäisiin, niin en mä sitä yhä aikana rupeaisi edes miettimään, mitä on tehty. Mutta se voi olla, että tässä on niinku enemmän savunmakua, tässä todennäköisesti suvidissa on enemmän kaikkea muuta makua. Katsotaan, aloitetaan jostain. Mistä aloitetaan? Aloitetaanko tuosta sauhusta? Reversestä. Otetaan sieltä prime päästä, tästä missä on eniten rasvaa. Mä oikeastaan ensimmäistä tulla mihinkään. Tämä hienosti menee haitariksi. On tää hyvän makuinen. Tää on ihan sairastavaa. No. Mä en malta olla kastamat sitä tohon perneeseen. Tuo rasva maistuukin hyvälle. Mä veikkaan, että ehkä se suurin ero on siinä, että niin tavallaan tulee näissä kahden pihvin välillä. Tuossa susviden pihvissä toi rasva ei maistu niin hyvälle kuin tässä. Ei, se rasvahan se, että se kaikki kovimman maun ottaa, niin kuin puusta. Tuo on hyvän makuista. Ihan hyvän makuista. Mennään suviidin maailmaan. Mennään. Mä otan tosta oikein irstaan palaa. On se niinku absoluuttisen kaunis tääkin. Kun mäkin tuolta irstaan palan löysin. On tässä yllättävän pieni väriero. Mä jotenkin ajattelin, että toi olisi ollut selkeästi semmonen punaisempi ja tasavärisempi toi suviidi, mutta näissä maistuu se yrtit aivan niin maistuu. Puolet enemmän. Se oli hyvä muovi laittaa se yrttivoi sinne. Oli. Mä kastan tätä vähän tonne pipariin, se ei varmaan haittaa ketään. Niin. Ei. Mä ajattelin, että tästä voi lähteä tajua. Otan tosta tommosen kunnon hyvän palan. Tossa on oikein hyvä. Mä teen tämmösen luidin. Joo, bone marrow mäkin teen. Mä otan tosta reversestä. Reversestä kans tommosen vähän kuivemman palan. Nyt on... Tää on oikeesti aika kova makuinen kampe. Toi on tommosta kamaa kuin vähän niinku tryffelisesti. Sitä on väliin vaikea ymmärtää mitä se on. Se otti yllättävän paljon. Rauhu. Niin. Mä otan tämmösen kaikkein irstaaman pala, piece of meat. Ja painan tän tänne mikkarisoosiin. Huiskasin tän kokonaisena. On aika sairas pippurikastike. Mä oon pippurikastiket syönyt suurin piirtein 6-vuotiaasta saakka, niin en oo kyllä parempaa syönyt. Sen takia niitä Sen takia sä siihen eläkerahastossa käytit. Kyllä. Onko vaan? Sen takia kun mä sanoin, että tästä ruokkii useamman, niin sit varsinkin kun nämä lisukkeet on tämmöset, tää on aika tikkiä kamaa. Ei tätä kiloperäjiä pysty syömään. Ei millään. Mut ei. Pitää maistua siitä, mitä lihan pitää maistua. Rehtiä ja reilun makusta kampetta. Kokeilepa vetästä vielä uudestaan. Ja ja sit pippurikosoosia siihen päälle. Ja yhdistelmä. Ja tarkoitatko ammattimiehen yhdistelmä? Ammattimiehen yhdistelmä. Sopii Janille. Siinä tulee aika pervokompa. Tuossa tulee aika lailla samanlainen sauni, kun vedät tuon luutimen tuohon pihviin, tulee samanlainen sauni kuin Tri-Age-pihvi. Joo, aika pitkälti samantyyppinen. Sinne suuntaan se sitä muuttaa. Suosittelen ehdottomasti kaikille kokeilemaan. Toi oli ja kun toi ei maksa mitään. Toi on joku 3 euroa. Tää oli heräteostos, kun me käytiin ostaa välinäppäiset. Ja tää oli 3 euroa maksoi toi lumpala. Nyt ja sitä tulee tossa kuitenkin aika paljon. Kyllä sitä niinku 1-4 hengen niinku tavallaan pihveihin saa. Ihan varmasti saa. Ja bonuksena tosta jää koiralle vielä hyvä luun narsittavaksi. Niin ja mä luulen, että sulla on aivot, kun sä saat tosta käyttössä. Tosi mielenkiintoinen kokemus. Joo, ja lihas ei ollut mitään. Joka penni arvos. Toki niitä pennejä tämmöisiä persaukisia meni aika paljon, mutta se sanotaan, että on sitä mopen perseeseen tyhmempikin juttu lyöty. On aivan. Ja niin aina hyvä muisto.
Näistä jää aina makumuistoja. Niin, Mun mielestä se on niinku tavallaan tämän koko homman niinku kaikkein kivoin juttu. Pistä kommentteihin, jos on jotain, mitä me unohdettiin tästä esimerkiksi kertoa tästä prosessista, kun me tätä tehtiin. Tää on vähän tämmöistä, kuitenkin me Nikkarin kanssa painetaan, niin aika freestylea mennään sillä kun on 20 vuotta aina ennenkin menty, niin ehkä siinä on kaikkea tullut muistettua dokumentoida, mutta pistä kommentteihin, jos se herää jotain kysyttävää tai jos on vaikka jotain mielen päällä, mitä haluaisit, että me tehdään seuraavaksi tai jotain muuta vastaavaa, niin siellä otetaan vastaan. Mun Instagramissa voi laittaa direktiin myöskin, mä vastailen siellä myöskin. Nikkari, jälleen kerran suuret kiitokset. Minä kiitän. Tää oli oikein taas mukava häärä. Helvetin mukava. Ensi kerralla tehdään koekeittiö, jos koelaboratoriossa taas jotain muuta. Kiva oli. Kiitos tästä. Moi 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 moi.